tässä sähköpotkulaudassa on 6000 wattia tehoa ja yli 80 kilometrin toimintasäde, mutta se maksaa vain 1300 euroa. Miten se oikein on mahdollista? Saako sille rahalle oikeasti edes mitään vastinetta? Ja minkälainen oli tämän sähköpotkulaudan unboxaus-kokemus? Mä oon harrastanut sähköärveleitä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköärvelikokemuksista videoita YouTubeen nimellä Manaatti. Ja laitahan kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin siisteihin sähköärveleihin. Ja tässä videossa mä vastaan juurikin noihin kysymyksiin tästä Banggoodin lähettämästä Angvat T1 sähköpotkulaudasta. One take, oh my god, eka kerta. Damn, I'm on fire, boy. Aloitetaan tosta tärkeimmästä, eli tehosta. Tässä on 2 3000 wattin moottori, yksi edessä ja yksi tuolla takana. Eli yhteensä 6000 wattia. Vai onko sittenkään? Eli sähkölaitteissa tehon määrittää itse asiassa moottorin ohjaimet, koska ne määrää kuinka paljon amperereita ja jännitettä sinne moottoreihin menee. Ja tässä on 245 amperin ohjainta, mikä tarkoittaa, että täydellä akulla maksimiteholla noin 5600 wattia tulee piikkitehoa, kun me otetaan jännitehäviöt huomioon. Eli vaikka moottori tässä pystyy yhteensä 6000 wattiin, niin ei se tarkoita sitä, että tässä laudassa on sen verran tehoa. Mä voisin esimerkiksi laittaa vaikka 10000 wattin takamoottorin tähän, mutta ei ne tehot nouse, jos mä en muuta mitään sieltä moottorin ohjaimen puolelta esimerkiksi. Eli on tärkeämpää katsoa moottorin ohjaimen antamaa tehoa kuin sitä moottorin tehoa, varsinkin kun sä oot ostamassa tämmöistä tehokkaampaa sähköpotkulautaa, niin sua ei höynäytetä. Mutta joka tapauksessa 5600 wattia piikkitehoa on silti ihan posketon määrä tämmöiselle sähköpotkulaudalle. Akukapasiteetti on siis tämän laudan yksi isoimmista vahvuuksista, eli täällä on 60 voltin 35 amperitunnin akku, eli se on karvan verran yli 2000 wattituntia, eli 2 kilowattituntia. Sähköpyörissähän ympäristö ja monet muutkin tekijät vaikuttaa paljon siihen toimintasäteeseen, mutta niin kuin polkemalla sä pystyt vähän kompensoimaan sitä, mutta tämmöisen laudalla sä oot ihan elementtien armoilla, koska sä et silloin lähde oikein potkuttelemaan tällä, koska täällähän on elopainoakin semmonen 45 kilogrammaa vähän päälle. Erityisesti sun ympäristö, ajotapa, sää, akun lämpötila, kaikki semmoset vaikuttaa tähän toimintasäteeseen vielä ehkä enemmän kuin sähköpyöriin. Mukana tulee 2 amperin laturia, eli vakiona tässä voit ladata 4 amperin teholla yhteensä, mikä tarkoittaa, että latausaika on itse asiassa jopa 9 tuntia. Mulle henkilökohtaisesti se on vaan liikaa. Okei, mä voisin ostaa tähän esimerkiksi 2-4 amperin laturia, mutta se tarkoittaisi sitä, että silloin mulle jäisi ne 2-2 amperin laturia vaan pyörimään. Nyt kun meillä on tärkeimmät alta pois, niin puhutaan vähän tästä ulkonäöstä. Tää on hyvin tyypillisen näköinen tehokas Kiina sähköpotkulauta. Ja suurin osa itse asiassa näistä tulee jopa samalta tehtaalta. Niissä on vaan laitettu eri brändejä, erilaisia tarroja, erilaisia ledejä, jotta ne saa vaan myytyä näitä enemmän. Kun me tarkkaillaan tätä ulkonäköä, niin mä haluan huomauttaa pari asiaa. Eli punaiset etuvalot. Niin näähän ei oo Suomessa lailliset. Eli näitä on nyt 4 kappaletta, eli periaatteessa näiden etuvaloja ympärillä oleva rinkula on punainen ja sitten tuolla alhaalla kans on 2 punaista lediä. Eli eteenpäin ei saa olla Suomessa punaisia valoja. Et ne pitäisi ehdottomasti ottaa sit pois. Mutta ottaen huomioon, että tää lauta on jo näin tehokas, niin tämähän ei ole laillinen muutenkaan, että ehkä se ei sit oo sun huolenaihe. Sivuledit, ne on kyllä mun mielestä aika coolin näköiset. Suhteellisen hillitytkin, välillä ne on ollut vähän ihmeellisiä diskojuttuja. Tossa tulee kaukosäädin mukana, millä saa sitten säädettyäkin. Onkohan mulla se kaukosäädin taskus? Ei oo. Edestä ja takaa löytyy kans vilkut, jotka oikeesti näkyykin jonnekin. Kans vakiona tulee lokasuojat, mitä mä arvostan. Jää vaan sit nähtäväksi, että pitääks mut oikeesti edes kuivana. Jostain syystä tässä laudassa on 2 päänäyttöä, eli täällä on yksi ja sitten tuossa kaasukytkimessä on myös yksi. Mä en ymmärrä ollenkaan, että miksi. Onhan toi keskimmäinen kyllä selkeä ja kirkas, mutta se ei tarjoa mulle mitään sen enempää kuin toi oikealla olevakaan näyttö. Nyt itse asiassa tässä on kanssa tavallaan 3 eri tapaa, miten sä voit katsoa akun voltit. Avainkytkimestä, tossa keskellä ja sit vielä tossa sormiliipaisin näytössä. Ja mä sanon taas, että ehdottomasti koko universumin epäergonomisin tapa tehdä kaasu on toi sormiliipasin. Tää ei varmaan tule ole ongelma sulle, jos sä ajat vaan joku 20 kilometriä päivässä yhtä soittoa, mut
auta armias, jos sä meet pidemmälle matkoille ja sun pitää moderoida paljon sitä sun sormiliipasinta, niin ei herra jästä, ihan oikeesti, se on todella rasittavaa. Please, antakaa mulle vaan se peukalokaasu, mä en pyydä muuta. Etujousitus on laudoissa itse asiassa yksi isoimmista design-elementeistä, joka paljon muuttaa tuota sähköpotkulaudan ulkonäköä. Pääsääntöisesti on kahta erilaista jousitustyyliä. Mä kutsun niin kuin yleensä linkustojousitukseksi, koska siinä on tommonen linkustomekaniikka. Ja sit tämmöset on USD, eli upside down, eli väärinpäin oleva keula, mikä mun mielestä ehdottomasti paras ratkaisu näihin tehokkaisiin sähköpotkulautoihin. Miksi? Koska mun mielestä ohjattavuus tämmöisellä USD-keulalla on vaan parempi. Kun sä ajat töyssyistä linkustojousituksella, niin se lautta voi käyttäytyä hyvinkin ennalta arvaamattomasti. Koska kun mä katson tuota keulan kulmaa ja missä kohtaa se renkaan kontaktipinta on siihen maahan, niin se voi olla niin kuin pidemmällä tai jopa taaempana kuin tää jousituksen tai ohjaustangon kulma suoraan. Mikä johtaa esim. Siihen, että töyssyn jälkeen, kun sä oot hypännyt siitä, niin sulla ei oikein aavistusta, että mihin se rengas osuu ja missä kulmassa se tulee alas, että sä voisit ennakoida ylipäätänsä sun ohjausliikkeitä sen mukaan tai tasapainoa ylipäätään. Kun taas puolestaan tämmöisessä USD-keulassa hyvin selkeästi se kontaktipinta on juuri siinä, missä sä sen oletat olevan. Ja ylipäätänsä mun mielestä tää USD-keula tuntuu vankemmalta ja silleen ehkä perinteisemmältä, mitä voi olettaa vaikkapa sähköpyörästä ja lisäksi sitten huollonkin kannalta. Se on paljon kivempi, että on vähemmän osa-alueita, mitkä voi sitten mennä rikki. Mut loppujen lopuksi, tää on vaan tottumuskysymys. Osa ihmisistä tottuu noihin linkustojousituksiin todella hyvin, eikä ne koe mitään noita ongelmia, mitä mä just kuvasin. Ja varmaan, jos mäkin pidempään semmosella ajaisin, niin en huomaisi noita samoja ongelmia enää. Ja nyt itse asiassa yleiseen ohjattavuuteen on tullut iso muuttuva tekijä, eli ohjausvaimennin. Miksi tässä on tämmönen? No, laudat yleensä innostuu vähän liikaa siinä, kun sulla on vauhtia yli 70 kilometriä tunnissa. Niin ne on niin fiiliksi siitä vauhista, että ne unohtaa, että niiden pitäisi mennä suoraan. Ja ne alkaa heiluttaa sitä tankoa, että koko maailma näkisi kuinka hauskaa niillä on. Ja lopputulos sit voi näyttää tältä. Jep. Toi oli mä oparterin kyydissä, missä ohjausvaimenin oli asennettu väärin. Lopputulos toki olisi ollut suurin piirtein samanlainen ilman sitä. Eli nyt tällä ohjausvaimentimella päästään kyllä tukahduttamaan valitettavasti tämän laudan into heiluttaa tankoa koko maailmalle, mutta me annan sitä näkemään suurempia nopeuksia ja pidempiä matkoja, mistä se ei voinut ennen haaveillakaan. Joten vitsailusikseen tämä ohjausvaimennin ihan oikeasti parantaa tätä ohjattavuutta kovemmissa vauheissa niin mielettömästi, että mä en oikeasti edes harkitsi sähköpotkulaudan ostoa ilman tätä. Ja tossa kun mä kävin ylipäätänsä ajelemaan vähän tommoista niinku 32 kilometriä tunnissa vauhtia, pitkää tasasta settiä, loivia mutkia ja semmoista, niin niistä pääs oikeesti nauttii paljon enemmän, kun se ohjaus ei ole niin hätänen. Sä voit tosta helposti parilla kliksulla säätää sen silleen sopivaksi, kun sä tiedät, mitä vauhtia sä oot tulossa ajaa sillä reissulla. Niin siinä mielessä mun mielestä tää on ihan oikeesti. Mä en tiedä, miten mä oon ajanut sähköpotkulaudalla ennen tota, mutta ohjausvaimentimen jälkeen niin ei oo kyllä mitään tuloa takaisin enää. Loput spekseistä, eli tässä on 11 tuuman nappularenkaat. Ihan hyvät, mä suosittelen kyllä vaihtaa noihin kesärenkaisiin, jos ajat paljon asfaltilla. Toi split rim tekee sen vaihdon todella helpoksi. Yleinen kantavuus tällä sähköpotkulaudalla on 150-200 kilogrammaa. No, jos ne sanoo, että se on noin 150-200, niin mennään sen 150 mukaan. Koko laitehan painaa noin 45 kilogrammaa vähän päälle. Eli tää ei missään nimessä ole kevyt. Varmista, että sulla on joku paikka, missä sä pystyt tätä säilyttää, jos sä tämmösen päätät ostaa. Jarrut on tätä tuttua Dyislandia. Hyvä purenta ja jarrutusteho. Jos sä haluat taittaa tämän sähköpotkulaudan kasaan esimerkiksi säilöön, niin silloin tää on 48 cm korkea ja 122 cm pitkä. Tässä tangossa on 3 säätökorkeutta. Kuski voi sitten löytää sieltä sopivan itsellensä. Mä sanoisin, että tää sopii 150-195 cm kuskeille. Mä tiedän, se kuulostaa tosi paljolta, mutta tossa on hyvin iso korkeusero myös. Ja tää tanko on myös nyt korotettu verrattuna moniin muihin. Niin tää tarjoaa kyllä paljon parempaa ajokokemusta, mitä monissa muissa on ollut, esimerkiksi verrattuna vaikka Oparter X5. Käy hyödyntämässä Bangorilla menevää kampanjaa, ton alemmas noin 6000 wattin sähköpotkulaudat ei oikein meekään, niin tässä olisi ehkä hauska leikkikalu esimerkiksi vaikkapa mökillä. Sitten unboxauksen vuoro.
Suoja on hyvin vähän verrattuna sähköpyöriin, mutta ne on paksua vaahtomuovia, niin varmasti suojaavat lautaa hyvin. Painamalla laudan vasemmalla puolella olevaa kytkintä voit taivuttaa laudan suoraksi. Dekin päälle oli laitettu kaikki tarvikkeet, eli ohjekirja, takalokasuoja, toinen näytöistä, tarvikepussi, missä on kiinnikkeet näyttöön, kaukosäädin ledeihin ja työkalu, ohjausvaimennin, monitoimityökalu, 2 2 amperin laturia, missä on tuulettimet, kokonsa puolesta ehkä vähän isomman puoleiset, asenna stemmi paikoilleen, kiristä 2 ruuvia ja samalla kohdista stemmi suoraan. Katso tangolle sopiva kulma ja kiristä 4 ruuvia tähtimäisessä järjestyksessä. Tässä huomasin justi, että kun suoristin tätä, niin tätä ekoturbonappia tosta, niin huomasin, että täällähän on johtopoi. Tässä näkyy tavallaan se, että mikä riski myös näissä Kiina-paketeissa on, kun nämä tulee niin kaukaa, niin sitten siellä voi olla yksi johto mahdollisesti rikki. Kun kiinnität näytön, laittamalla toisen ruuvin kiinni etukäteen helpotat asennusprosessia. Sijoita näyttö noin puoliväliin stemmissä. Irroita 3 ruuvia, jotta saat takalokasuojan asennettua. Kiristä 3 ruuvia takaisin ja laita suojakuori päälle. Vilkkojen ruuvit ovat jo laitettu johtoihin valmiiksi, joten ei tarvitse kuin kiristää. Mutterit ovat 14 mm kokoisia, johon tarvitset erikseen työkalun. Ja eteen sitten sama juttu. Ohjausvaimentimen asennuksen ei tullut ohjeita, joten asensin sen aika fiilispohjalta. Tavoitteena on kuitenkin saada ohjausvaimenin mahdollisimman keskelle. Sen voit jopa ihan mitata katsomalla, että molemmille puolille jää tuota metalliosuutta saman verran. Mä tässä mallailen sitä kuusiokoloavaimella. Kannattaa vähän kokeilla, että tangon ohjattavuus kans tuntuu hyvältä. Mä laitoin tän nyt tästä ulomaisemmasta kiinni ja mä laitoin sinne noin prikat väliin tähän. Nyt ei ollut mitään ohjeita, mutta sitten mä ajattelin vielä laittaa kuitenkin nämä mutterit tonne alle kiinni, vaikka niillä nyt ei tällään pitäisi hirveämmin tehdä mitään, mutta on ne parempi olla siinä varmuuden vuoksi.